Kyllä. Poika. Itäkaana on paras paikka. Poika! Kotoo töihin. Sä huutelit jotain aamutiimistä. Sä huutelit Se on tosi nätti poika. Grenade. Niin. Sä näytät vähän ite Teemu Suomiselta. Kyllä, koska mä Kaanasta, Itä-Kaanasta. Toinen kansallisuus Kaanassa ja toinen palo. Hyi saatana. Teemu Jykylästä. Jyväskylästä. Aamutiimi on persestä. Kyllä, paras paikka. Kotoo töihin. Mä kuuntelen aina aamutiimiä. Paras tiimi. Kyllä. Paras tiimi. Kyllä. Paras tiimi. Kyllä. Paras tiimi. Kyllä. Voittaa! Petro Hietanen, kotoo töihin. Moi, mä oon Freeman, kotoo töihin. Marko Bjurström, kotoo töihin. Aira Savolin, Kotoo töihin! Kirka, kotoo töihin. Ben Zyskowicz, kotoo töihin. Tässä Timo Rautiainen, kotoo töihin. Hei, sanon vielä, että Kotoo töihin.